piste. Päästin YouTubeen tai omalle. Omalle vaan. Tässä ei olekaan mitään julkista. Sieltä. Streamaakin lapottikin. Joo. Kupla striimi. On. No siitä saa kattoo sitä mun koneesta. Kilpailla siitä kumpi saa enemmän katsojia. Ja kato jos me saataa otettua toisen selaimen auki tai jaksaa pyörittää tää koneen. Oh! Tai no, oho. Siinä. Ups. Tää jaksaa pyörittää, kun tuo kone ei jaksa mitään muuta pyörittää, kun se on tietysti meiltä kuvaa katsoa seurassa, niin sitten erittäin. Hitsi Hornet meni aina kyllä. Mulla on tulos nyt vähän nopeampi. Mä voisin ehkä päästä Hornetista ohi jälkeen. Miten nyt ajatte tietenkin niillä autoilla, joilla ei oo bensaa yhtään tankissa? Purppuraa keskisektori. Kokeile vaan tätä. Eri autoja. Suu, vitsi on. Ai mulla on YouTubessa. Ai YouTubessa? Juu. Yli meni väärään sotteen. Terve vaan siellä, joku jo kattelee, potti on tullut. Sit lähtee. Pitsä sit ei lähde. Meitä on 16 täällä, joten... Joten mitä? Joten meitä on 16. Ai... Puoli kierrosta per kuljettaja niinkö? Itse toi loppu ei onnistunut. Tuli purppuraa vielä keskisektori. No mulla on vikana sektorilla ja mä oon tehnyt just purppuraa tänne. Muistuttakas mua vaihtamaan sen sitten toi lähtöjärjestys seuraavaan kisaan. Joo. Olin purppuralla ja jäin vikaan matkaan. Ai. Katsotaan miten Pemmu tai... Onks mulla väärinpäin vai onks mulla vakio musta, punaa, valkoinen? Jusmo takana. Missä oot? Jusmo takana. Mille saa jää? 86. On sinne liter. Joo, me enää ite, että vakio liveri taas kehon. Aha! Tää Pertti lähtee vähän sivuttaen tää Pemari. Saa tulee sieltä. Tää Pemari ei todellakaan hyvä lähteä liikkeelle. Varmaan huonoin takaveto. Aika helpolla näköjään veti tyhjää, vaan... Heti käänsi nokkaa sivulla. Niin no joo, sulla on A-lappa. Ei, mulla onko Pemari? Ei, ku siis Kornetille. Jaa... Moi hitki. Tapahtuu taas, ennen joku muu. Mä en oo ikin kuullu noin aitoa, voi hitsi. Niinku äänestä. Se on jotenkin, siinä kuuluu sellanen suru. Se on aito pettymys. Sähän sä sait se lampos tuota pusikosta noin lujaa ihan. Se on kyllä totta. Nyt mä saan ainakin syyn muistuttaa siitä lähtöjärjestyksen vaihtamista. Peli ei ole vielä ohi. Sitä ei saa jotain vaatakarkkeja tänne putkiesta. Hyviä liekkejä painaa noin nokkapeliin. Jos mä voistais sieltä se toisen kierroksen sukellus. Joo. Tää on just sopivasti etäisyyttä. Sieltä syöksytään. Vähäpäin Joni on pakko päästä, se tulee niin paljon lujempaa tuolta. No meitti mua vilkuttelee vielä koe. Jaa, siellä on peksikontis. Alfa ja Betoni on kyllä tällä radalla ihan ylimaalisia. En mä pysy taas raskalaisen perässä ja sitten millään. Kun yks kierro sai. Oh.
tätä mutkaa mä en osaa ajaa vielä itse. No hienosti pysyy kyllä eli. Lapotti varovainen, kun mulla on vähän vielä täällä taho kuin juuri, vähän tempottaa. No niin on minullakin. Kyllä. Suurin piirtein osa jää tarpeeksi kuin oikein. P-Maria kokeilen nyt ihan ekaa kertaa, en ole koskaan ajanut. Joni menee oh. Siellä jossain siellä. Vai jatsakaa sitipeliä. Ei kun relluu. Koko ratti heiluu saada. Mä kävin äsken ulkona radalta, mutta selvisi onneksi takaisin. Mä menin kanssa. No. Perä yritti karata. Meillä on koko rähti putki saatana tätä tavoitella. Niin, että tehdään silleen seuraavaa kisa-auto. Helppo lähteä, kun mä ajattelin seuraavaa kisan taas vaihtaa autoon. Ilman testi. Täällä voit vielä ajaa, kun vaan oppis noin, miten tää toimii noissa rajatilanteissa. Pertti tietää, miten sun auto käyttäytyy, sä tulet niin paljon lujempaa muutenkin sen. Nousee täällä koko ajan. Eikä. Se on 9 hyvä. Ei toppet eikä. Kukaan täällä on rakentunut. Onko se osa linjoilla vielä? Oo, ne säkin tossa. Onko meiti mua täällä ajamassa vettä? En tiiä. Ai kun kai tälleen miu, tuo meiti on. Tälleen miu takaa, mut se hävittyy. Mutta puuttuu toi 4-18 välistä. Helvetin lujaa toi ranskalainen menee. Kyllä. Ai. Mäkin vedän täällä. Ai. Mä yritän olla tulematta täältä kenenkään eteen.
Vielä kun Hornetti saa ton virheen herkkyyden, niin pois me saa ihan liian ihmisiä. En mä sano sitä virheen herkkyyden, eikö tainnut ehkä nyt täällä joo, mutta tää on ihan puhdasta pelkoa ja... Pelkoa ja epävarmuutta. Tuohon kuuluisi vielä paremmin. Tää on 100-prosenttisen ratakohtainen. Jos mennään Kataloniaan, siellä mä en tunne sanaa virhe, mutta täällä jokainen mutka. Täällä jokainen mutka voi olla viimeinen. Kaikki alkoi tossa. Okei, no se on joka kerta kun täällä ollaan, mutta tämä päivä on se alkoi vuonna 1958, jolloin minä olen pieni. Silloin iskellä oli vanha Volvo ja ajeltiin sillä maantielle niin vaan perhanasti. Anteeksi, kun mä kirjoitin. No, mutta oikeesti, mä en veri tuossa ennen tätä kisaa tuossa, kun tehtiin noita aikakierroksia, niin mulla oli 3 kierrosta putkea, jolla mä jokaisella spinnasin niin kuin vähintään 2 kertaa. Jaha. Äsken tein virheen, ajoin tuossa väliajalla vähän nelivetolampoa, niin jäi vähän moodi päälle. Just. Audi menee suorilla aika hyvin. Se on etuveto, että tähän ei saada jollain noin... jollain noin... Oho, balanssi. Täällähän tapahtuu kummia. Varmaan vähän suljin pete. Pahimus. Mä katsoin, että siihen on siellä tilaa vielä. Ei kun tainu edes. Mä muistan, kun perjantain pörinnöt aloitettiin, niin täällä oli ekassa kisassa tyyli 4 aina. Sitten sen jälkeen alettiin avoruutta. Mutta nyt se on mennyt siihen pisteeseen, että täällä on ensimmäisen 3 minuutin aikana huono täällä. Nyt Joni pyöri. En tiedä ajelua. En tiedä sitten mikä on syy, mutta näin siinä. Mä oon aika lähellä alkaa. Joo. Paro Hessua sitten, Hessua ja mua perään Meteor Makerissa. Just tällä tavalla. Kohta voi olla, että mä ajan sitä perään. Ja sitten kiitas siinä toisessa sarjassa muut pihalla. Siis Jusma. Niin, joo. Mut sä olitkin tulossa. No ei sano 7 vai. Ei, mut se oli täys vahinko. En hyvä päästä, että Hessu olisi ollut täys vahinko, siis kyllä sekin oli vahinko. Hyvä huomata kilpailu 7 kierroksella, että tässä autossa on 7 vai. Vahinkoja saa kaikki. Jopa aina. Onneksi mut pääsuora vähän kaareva, niin mä luulin saavani tossa pientä etua. Ei, nyt oli ihan. Noi, teet sä kaasin. Keulos, no niin. Oli vieläkö mä nousen 6 sakkiin? Ei nyt! Mä just koitin Pertti väistää sitä oikealta. Mun hyviä ääniä. Älä Pertti väistä sieltä oikealta, kun mä väistin sua. Mä oon tarkoituksella. Toiseksi mun rattinhan saa morselilla. Hitsi. Onko penaltia siitä? Siin. Mitä et osunut mihin? Nurmikko osui kaikilla 4 renkaalla. Eikö mä katoin kato, kun mä tulin hiokalta, niin mä katoin peilistä, että sä tuut, niin mä menin niin äkkiä oikealle, että mä tulin sisäratan tuolla. Mut sulla oli sama ajatus, että mulla maista oikeus. Okei, mulla on peräaika loppu niin sanotusti. Ei oo loppu, mutta huomattavasti tullu näppi kuin etupää. Oili menee musta ohi pääsuoralle.
Oi. Se oli Tomi Timo, joka keskeytti. Näin ei tule. Mikä? Ei, menikö oilisista? Oho. Meni tossa pikalla suoralla. Okei, okay, meni. Nyt Hessu, mä olin sun takia ainoa, kuka sai penaltia tän kisa-aikana. Ajoiko kukaan muu Toyotalla? Ajo, potkee Toyotalla. Voi voi, meidän tiimi ei nyt oikein pärjää. Mene spinna sinne. Kaksi kertaa yksi. Okei. Neljä seinä ajo kauhemman. Se tumi tuo vai? Neljä tyyppi. Piti sanoa tota... Mä en nähnyt varmasti, että oliks se Pertti sinä, kun tulit siellä takana. Mutta mä otin... Niinku huomasit, niin aika jyrkästi sinne väistin sua, mutta se meni vähän... Se nyt ei ihan toimi. Se oli ja meni. Varmaan aika pian Jusma alkaa seuraavasta, ettei nyt tämä kauan pyörit. Joo, mä laitan äänestyksen tuosta noin ja sitten mä laitetaan siitä rotin. Mä vaihdan autoa. Ei oo aikaa jo enää. Sitten riippuen siitä radasta, mikä tulee, niin jos se ei ole sarjassa, niin ajetaan ihan vaan tota niin... Ai, joko äänestetään? No sulle... Mulla saasta mistään jo sille varmaan. Ei. Tosi kiva ja kiva. Jami jami. Jami on kiva. No nyt se katalo on. Eli pitempi kisa. Mikä on pitempi? 10 kierrosta. 3. normaali kirjoitusta, eli... Huikea poika. Montakos kierrosta nää? Kai se on Hessu Peteos. Joo, mä just kirjoitan. Kysyn tilaa piti olla. Hyvä. Montakos kierrosta mä ajetaan täällä? 31 ajetaan. Eikö se ollut enemmän? Ei se kai joka. Kyllä joku on nopeampi. Mistä vartaa se lähti eri? Ja renkaat. Renkaat. Mä olen 31.8. Eka on 30. 10.333. Ei oo. Eiku on? On. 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 Kato perhana. Luota itseäsi. Ne niinku huomasit äsken tuolla Branchantsissa itse laittamassa vähän katoa. Mä huomasin yhden noista ulosajojen jälkeen, kun mä leditin. Mä huomasin, että mulle rupes olemaan vähän tota... niin sanottua pelkoa siitä, että pärjäänkö mä enää. Näytäänkö sä tarkoituksia noin Supersoftit? Hetkinen. Joo. Sä hyväksyt Supersoftit tässä. Joo joo. Joo joo. Siis Hardin on Supersoftit, se on ollut näissä. Joo. Koska tota, se on sarjassakin sitten sama. Näissä jotka... Niin, koska se ei ole sarjassa. Ajetaanko se nyt aikaa joo, tai mitä? Vai? Ei. Ei. Laitetaanko suoraan lähteen niille lisärenkille? Laitatko sen lähtöjärjestyksen? Joo, laitan. Anna mä ajan yhden kierroksen, mä en yhtään muista tätä rataa. Niin, että täytyy seuraa muita. Niin, no joo. Ajat perseeltä, kun pitää jäädä. Mä lähden kuitenkin jostain kolmannesta ruudusta, sen sijaan tehtiin. Että mä luulen, että siellä takana tulee, että saattaa olla vähän ihmeissään, kun lyödään jarrua pohjaa tässä kaasusukkossa. Sitten mitenkä tää neliveto taittuu nyt äskeiseen takavetoon verrattuna. Vähän erilainen. Jos sä pääsit siit kolmannesta rivistä lähteä sinne nelikolle, etellään jos ei sun eelläs tota noita nelikoita, niin sä voit johtaa sitä niinku sinne ekaan mukaan. Niin, ennen ensimmäistä metsään ajoa. Siihen asti. Montas kierros tässä oli?
Monen kierroksen kisasta mä ajetaan. Monen kierroksen kisa mä ajetaan. Kyllä. Just varmaan eikö oo 10 sekuntia sitten kyllä samaa kysymyksiä. Mitä voi puskea näin paljon tää nelikko? Se on jo tuin veto painotteinen. Paska. No ei kyllä tää GTR kyllä pitäis olla aika takaa vetämään. Siinä ei paino jakaa omaa valtarista. No sitä, että se varmaan aika moni muukin on sille kyllä. Vaihdan kyllä vaihtaa vielä lennosta ja auto. Vaihdanpa vielä auto. Peukeltiin. En tiedä mikä sieltä seuraavaksi tulee, katsotaan. Pitäisi tulla pösöillä tähän ihan huvin vuoksi. Näytän, mistä se on tehty. Millä se just on? Toyotalla just moi äsken. Moitte. Mä otetaan semmoinen. Mä olen varaa osista. En mä ota Toyotaa enää. Ei, mutta mä ajan silleen, kun sä ajat silleen. Miksi sä oot takaveto? Mä arvasin, että Hornetti ottaa neljäsen. Mulla on tässä kyljessä Katalonia tarrakin. Tai on aina Katalonia. Kartta pitää olla, kun te eksy. Tää on mulle nyt nykyinen perinne jo. Ajat kolmonen, että perhonen täällä ilman Katalonia rattaa tuohon pärsiinsä. Missä se vähän jarrutuksen tuli vähän? Eikä ole niin vimaa ollut pärsiinsä. Entä missä? Meillä sen ajassa kertiin sen. No nyt tarvitaan vähän kilpautua, että hän kääntyykin johonkin. No. Perttihän on taitanut tuonne kierrosäätöön. Ihan surkeen kierrosäätöön. Kyllä kohdataan sen. Joo, vähän yli on hajannut. Pitää varmaan testata jo aika kiinnostavaa. Kukaan siihen? Pertti vaan, mä koitan johonkin reunaamme. Aloitellaanko jo? Aloitellaan. Tää on kyllä ihan kamala taas. On tää parempi kuin äsken. Niin kohtaa ne jarrutetaan. Ratti suoraan. No niin. Varokaa mua. ei se auta ottaa kuin olutta, vaan kuin vauhti niitä. Niin, sama. Bensaa koneeseen. Tääkis tuoppas tohon. Joo. Mulla lähti kun rakentaa. Voin päästää kaikki ohitte, kun ei mua haittaa.
4 tai 5 sijoitusta taisin nousta lähdössä. Näinkin väliin sinne. Kartino. Hornetti ja elektrikkin tän tyrmän. Meillä tapahtuu kaiken näköistä. Ui se on porukkaa ajaa ihan toista se päälle. Mä voin jättäyty tänne viimeiseksikin, tulee varmaan turvallisempaa. Jumaa kautta täällä taas iso tuo. Paljon parempi testata täällä, kun on kaikki muut mennyt edelleen. Saa vähän tuntumaan näihin autoihin. Liikaa pitoja tässä, kun meni vähän ehkä tuonne sisään. Oille tulee sit sieltä. Ihan taas ajellaan Peksin kanssa vedet. Miten en näe, mutta kai se jossain kohtaa pitää jarruttaa. Tempo vähän teki rohkea sukelluksessa. Ai siinä on vaan tämmöinen töy. Rata olla Peksille yhtä tuttu kuin mulle, kun ajaako. Vieläkin hiljempaa. Joo. Ehkä ei mitään muuta kuin sirkuitsaillakin ajanut muista muutaman testin. Ihan uusi auto jo sinänsä. Mä ne kun pito olis kauhean vähän täällä. Kyllä mäkin oon sellaisen huomioon tehnyt. Meillä on kolme rinnakkaa tässä nyt. Pertti tarvo kolme. Enää kovaile minua. En mä voinut mitään, Pertti oli mun sisällä. Tää on tästä tätä pihalta. Jaa, mitä? Oho. Oho, tuli Pertti. Pertti! Pertti oli mun sisällä. Se jää automaatilla, kun sanotaan vaiheella vaihteella. Siellä on muuten melkoinen ryysis tossa. Jää keskivaiheella. Täältä tänä nulkaa aika. Oh. Esa, kun hän näyttää soppaa. Joo. Ei tää Jusman kyllä tää Toyotakaan hirveesti vakuuta kyllä meikäläisen menoon. Ei sovi, ei sovi kyllä mun laposeen kauhean hyvin. Se on tehnyt paljon selkeämpi, kun toi neliveto oli, millä yritin, mutta ei. Jotenkin vähän se kaikki autot mahtuu vielä lähtösuoralle, niin se on aika paljon kuitenkin. Missä Hornetti? Pertin perässä arvioisin alle kymmenyksen eroksi. Se lapotti. Ja Hornetti kanta. Täältä syys. Vittu on! Mä sit Pertti pysyy täällä. Inki. Yes! Mistäs se kausi alkaa? Mitä mekaaneen tuli? Raskalainen tuli. Inkilaata. Voi hitto Pertti, toi on paha. Hehehehe.
Vitsi, se ranskala ei ole nyt ympärä. Täällä on tosi tiukka. Tuntuu, että onko kauheasti noissa sijoituksia, mutta varmasti 10. Mutta alkoi on ihan hirveen hyvä näin muuttukin. Mulla on vielä pehmeämmät renkaat kuin muilla, mutta olettais. Ootko sä hardeilla? Oo. Joo. Pertti ei varmaan Pemari. Pertti Pemari. Nykiikö se hessu kaikki autot vai niin kuin vaan joku auto? Vähän tasaisesti kaikki sillä lailla pikkasen. Vai täällä ei ainakaan ole mitään sitä ongelmaa tää häntä päässä. Se on sellaista ihan pientä nykiimistä. Ja tyypit on tähän kumetrin kurtin eteen tai taas. Joo, semmosia. Onko joulua ihan tehty sillä? Niin on vaan niin paljon väkeä vaan palvelemaan. Jep. Ei saa kyllä peiliin kattonut läijoita. Tempo haastaa 20 päässä. Uiju! Meitsä Pertti päästämään ohi. Juu. Kiitti. Siis se oli huomattava määrä sarkasmeessa sieltä, kiitos. Niin siis, mulla on siis siellä, siis mä voisin tässä paljastaa, että jos mä pääsin sen ihan tarkoituksen ohi, että mä pääsin sen sun kimppuun. Se ei ottaa ottaa tota penaltia pois, se on sulatelusta pikkuhiljaa, eikö oo? Se on joku pajaa neljä. Mene, Hessu! Mäkin haluun. Ei hänessä käynyt mitään. Pitääkö tässä käydä? Käynyt saatana. Eikö tässä nyt tarvitse käydä olla? Varmaan joo tekee. No niin, ja sieltä huika jättää saatan. Hoppa maari! Oho! Hei! Lähtenä tuon lampaan sitten. Siis! Varo! Vete anto vauhti! Holy God! Vete anto vähän vauhti. Se, että tosta minä pujahdan ohi vielä. En mä tiedä, mutta se ei tajunnut, että mä jarrutin niin aikaisin, että mä varoin sua. Sit se kolautti mua peräin. Sit mä tulikin sun lykeen hintapen ohi. Aha, nyt se kolas mut. Ihan liian myöhään jarrutti. Mut se päästi. Ja se kolme rinnan meidät yhdessä. Mulla on renkaita vielä ihan täydet. Ai. Oliks Temmo puhelu? Ei. Joo, mä asuin sitä tossa. Tuli niin tiukka. Nyt juus, mutta olisiko teillä on ajanut muutaman kerran, kun tällä autolla tähän alkaa pääsee vähän sisään, että ei tää nyt ihan niin susi olekaan kyllä. Ai toita? Niin. Ei se huonoa. Se on tosi hyvä. Ei tää nyt niinku mun olen ensimmäisiä valintoja olisi missään nimessä. Vähän turhan liukas tuon perätä. Joo, siinä se on. Sen tiedostaa. Taikka sanokka hän, että mitä on ajatellut. Tai jettu, niin spinnata.
tarkkaan, niin mitä renkaat oli. Teidän luottamussuhde ei ollut 2,5. Aha, siihen tulee melkoinen jame takan. Tepeen kanssa pikkasen kovaa vääntöä tän vitossiasta. Meitä ahdistellaan täällä. Mitkä renkaat Hornetilla? 9 paikalla aika paljon. Softit. Ai se on. Kauheesti satat eroa vieläkin. Tähän meille tänään tässä. Oi oi. Sori Teemu. Ai nyt meni mutka kusin ja nyt voi olla, että tulee ranskalainen auto. Ai ai ai. Onneksi Teemu. Mä en muistanut täällä ja olen teissä työpenaaltia. Pitäis oikeesti käydä varikolla myös. Nytte pitäis kestää niitä softien tuolla. Tuskin sä Toyotalle joudut käymään, Markus. Siinä ei tullu renkaat ollenkaan. Kuka tossa on? Hessu saata. Oli käydä. Tuli kuka sinä lampoilee? Vastaa, et mikä tän raikkele tätä. Hiilinen auto voi kuulla, milloin pitää laittaa painoa. Pitää olla kilpailuksi, kun sehän on joutunut. Olisi varmaan mediumillakin voinut ajaa tämän 10 kierrosta helpommin. Tankatahan tätä ei tarvi varmaan koko kilpailussa tunnin kilpailussa kautta. Oho, kutnalla pitkin, ei. Mä tuun perässä, älä ajaa enempää tuollaisia. No mä vaikka mediumit eikä. Ja tällä ajaa 20 kierrosta niinku tällä autolla iltankkaa. Tällä on 25 ehkä. Mä menin ihan pieleen kaikki. Tää olis aika ekonominen kyllä itse asiassa. Kuinka paljon Hornet sulla on kulunut ne softit? On ne jonkin verran. Onko puolesta vai enemmän? On yli. Vasemman puolen renkaan oikeet on molemmat tosi vähän. Se oli ennestään tiedossa, että tällä radalla tulee Alfa Romeo olemaan tosi. Mut kyllä toi ovelasti toi sulattaa tota penaltia ja se ajaa vähän erilaisilla linjoilla tonne jyrkkiin mutkiin, niin se olettaa, että sen ikään kuin hidastaa, vaikka se ehkä joku ymmärsi. Tempotti mulla oli 16% enemmän bensaa, kun me tultiin saman aikaan vai? Tää ei ihan voi paljon jättää. Miksi just mun sä jäät noin paljon? Mä oon huomattavasti. Ai! Älä te tuota, älä te, älä missä! Kiva, kun täällä tämä... Vähän taas on kiinni. Jos, jos näkyy toi, mä... No ainakin siitä, kun mä viimeksi olen hattelun, niin siitä sä oot jäänyt lisää. Mä teen virheet tuolla meidän työtä. Puolessa välissä, aina kun vaihtaa. Niin. Niin, se tulee aika iso roida, kun pääsee kulutse. Okei. Okay. Eikö, jos tulee vaan tuo kierroksi. En kierroksi jotain kahteen vaikka, mutta se on jonkun verran eroa. Yeah, I got it.
tämmönen auto tämä peli. Sellainen auto tämä. Ei meistä nyt ihan sydänystäviä kyllä tullut tämän kilpailun aikana. Se on hyppi mun mielestä aikaisemmin tässä, kun mäkin ajoin sen perässä. Et sä satuisiko niin penaatikin tai pispaa? Muuttanko? Nyt toi on saanut sulatettu sen penaatikin pois. Toi ranskalainen. Kauan se ajoi sun. Jep. Ai, oli se kysymys vai toteamus? Se oli kysymys, kauanko? Mitenköhän se olisi ollut? Jossain siis ihan ekoilla kierroksilla, ehkä kierroksella kolmisella. Niin on niin kuin. Tuossa ei just osa te laitetuin sille, että mä en tiedä tuottamaan vasta. Häh? Nyt te laitetuin sille, että mä en tiedä otettuin vasta. Tulee vähän kinkkisempä. Mä sain just siis. Ei sitä sulla ole saarissa. Saarissa. Jossain loppuissa ainakin oli. Invalidate tai mikä se sana oli, minä muista. Mut en mä tiedä, onko se oikein hyvä, ei varmaan. Ei se ollut tästä niin. Vaan parempi vaan kun sanoo, että ei se kyllä ymmärrä välttämättä sille suomeksi sanoo tai ruotsiksi tai englanniksi. Niin, mut mistä se on taas tullut se penalti, että kyllä mä sen ymmärrän, jos se on jostain sellaisesta syystä tullut, mistä se ei oo hyötynyt itse. Niin minäkään rupeis niitä ottaa pois, jos niin kun mä oon hävinnyt aikaa siihen, mistä se on tullut mä en tiedä, mistä se otti sen, mutta se oli vikassa sikaanissa taisi olla mun mielestä. Voiko mun liita? Siinä on itellä mistä muistettu, koska vähän leikkaa liikalla. Se saa aika paljon muuten leikata, ketkä tulee. Mielestäni oli 3,6 sekuntia tykää semmoista, mitä sanoo. Nyt ei saa 2 sekuntia penaltia, kun oikein on vähän ennen varmasti. Onko sulla Pertti miten kuluneet noin renkaat? Vähän yli puolen välin niin kuin vasemman puolen renkaat. Tämä on se pian järjestelmä tähän, että se pakottaa hidastamaan. Saako Hornettia kiinni? Ei. Vissi aika samana on kysynyt jonkun aikaa. Mun mielestä se on vika 3 kierroksen aikana. Mä oon tehnyt yli 30 eroa jotakin tämmöstä. Nyt se taas on aika lähellä sitä alkuvista. Onks sä Pertti käynyt varikolla olleen? Onko nyt Mati jostain penalti? Keskellä suoraan. 1,3 sekuntia. Aika sikamaista. Sun meni varmaan se oikee vähän leveeksi. Siis ei mennyt leveeksi ollut niinku... No siis, menikö leveemmin kun on mennyt? Ei. Mä vaan jätin ulos tuon myöhempään. Mä olin kattareilla vaan. Joo. Sitten se jänny. Mä ruottaako hitaasti nää oikeelle kääntöön, mutta tässä on varmaan päällä. Ei siinä olisi pitänyt vähän jarruttaa. Otettas vähän. Penaltia pois. Kauhean kankeelta tää ajaminen ainakin. Kankeelta. Hidastaa mut kiinni vähän. Se jarru on täysin ok joskus sinne. Mä kokeen, että tuota käsijarru, ettei se oikein tuu.
Niin joo, no kuitenkin jarru. Niin jos ajalla autolukkeen puskee, niin ei kannata sen vakio- ja perusjarruun koskee ollenkaan, vaan se käsijarru on siinä. Tää varmaan testata tätä pakkia seuraavaksi. 200 vaan pakki päälle seuraavaan mutkaan. Hessu, millainen se Huracani oli? Puskiko se? Aika tasapainoinen, se on nelivedoksa ja... Ajatteliko se Nissan... Niin, Nissani puski ainakin aika paljon. Joo. Mähän ajoin sillä Nissanilla silloin ihan ensimmäisen sarjan, mitä mä itse ajoin, niin se ei aina ollut hyvä. Joo. Pitää kivaa se ja just puski ihan helvetisti se Nissan. Otetaan Lamborghini tosta sitten. Yamaha-vivassa on kaksi sääntöä, jossa on kolme, ja pistetään tonne neljästä turvaa. Meren reuna on nelivedolla, ai että, kun tulee kiva. Kuinkas monta kierrosta täällä ajetaan? Varmaan muutama enemmän kuin äsken veikkaisin. Tää on sarjassa. 34 on sarjassa kierroksia. 12. Joo, ajetaan 12. Lähemmässä 11 toista. Niin oli. Ajetaan 12. Parillinen on aina huono, mutta tyydytään tänään. Mites, onks toi Martin kukku? En mä tiedä, mut se on kuollut, kato vaikka nimestä. Niin. 78. Dyt. Suti. Suti. Menikö se kuselle tai noin? Varmaan se oli. Ei. Mitenkin ole kyllä edes varmaan. Se on vähän uudelia samalla. Onko suti paikalla? No, tuli juuri. Tuli vähän Benoveksä keittiössä. Noniin, tota... Onkos tuo tota Markku tuttu? Se on hyvinkin tuttu, joo. Mutta se ei ole niitä unkarilaisia, mitkä silloin kerran oli. Että se oli jo aikaisemmin tuttu. Ei. Siisti kuski, mutta ei itse kauhean nopea, että ehkä vie hitaa pikku vähän. Siisti on se tärkeämpi. Niin. Joo, no siisti on tärkeämpi. Joo. Mä käyn mun nyt kusella. Lähtikö se ranskarana pois? Lähtikö? Ei, kyllä se tää. Onks yks paikka vapaa? Ei, kun on se tuolla joo. Yks äsken oli 15 kuskia, ainakin mä olin viimeinen. Vai lähtikö joku vaan kesken kisan äsken pois? Mä äsken oli. Vaikuttaa ihan fiksulta. Mä käyn nyt tuolla kusella, nyt tuu takas vielä. Kaikki täällä on vielä paikalla. Mitäs toi 458 Italia täällä toimii? Oho, nyt lähti käsistä. Keskellä suoraan. Niin.
paljonko tulee kierroksia muuten tähän kisaan? 12. Okei. Okay. Sanoin, että Alfa Romeo ei ole kyllä tällä radalla kaikista paras. No se... Vauhti vaan ei riitytään. Odotellaan vielä, kun se sanoo. No okei, ei se ole paras tän. Noni, kiitos. Ymmärsikö ne varmasti kaikki? Pitääkö sanoa englanniksi? Niin se ei puhe. Että Esaki ymmärtäis. Sanotko ruotsiksi? Jaak Kalar itte svenska. Resultatet numere. Mitäköhän sä sanois? Kalle. Ruotsin sanavarasto koostui siitä, Kalle. On siellä yllä myös. Yhteen tätä kierroksia nousi, mä ajattelin kanssa, kyllä tää pikkuhiljaa tässä nousi. Mä ajoin täällä mun mielestä Lamborghinilla päivällä yhden kisään, kyllä mä otin tän 12 kierroksen kierroksia. Se vaan muu vaatit viikko. Tämähän on aika tasa. Niin, Hessu oli ihan oikeassa. Teille. Ristiohjaimista sivulle. Tästä lamposta aika tasapainoinen. Joo. Siis kun se oikeesti se GTR puski vaan joka mutkaan. Sille ei pystynyt kahta kierrosta ajatella, että se olisi mennyt mihinkä suuntaan. Ja tääkin varmaan kun renkaat alkaa kulua nytkin. Pystyllä kyllä vai ei? Joo. Aa. Lapotti, millä renkaalla toi aika? Sotti. Mikä auto sulla? Katalla. Taita lipaa täällä. Onks tää kun ei tule jotain? Epäty, teikkäällä mä leikin. Ei saa, onks sulla nopea? Ei sun olisi ohi tarvinnut päästä, mä vaan kysyn, onko sulla nopea. No, mulla on nopea. Kiitos kyllä. Millä sä lavotte vedit tuon ajan? Vaikka tää yhtää mikrona. Suzuki BV. Tuttu pitäväksi. Mulla oli derbi. Meillä oli tosiaan. Ai. Joko me just moi Ervi oli nopein. Tässä menee vaan tohon seinään, ei se vaan pois sille pitää. Sehän on kuin 30 tipu. Mulla oli Ervissä oli paljon kapaa laitettu. Se kamaa siinä päätä. Vaan hitaa pengen litra paikka. Ei. Saakka. Tämä kamaa saa piilaa. Niin no. Mites virkavalta? Otetaan nopeella. Nopeella. Tämä jättää meihin hitaamaan.
Mä tää aina... sattuu epätodellista, kun pesä tulee takana kovaa. Toivottavasti mä en nyt kuulet tää mukkaan. Myön tota takakameralla joku luokkeella. Ei kai oo, ei. Ei, joku menee pesä. Ei! Mä menin seinään, kun nauratti niin paljon, kun tuli pesä ihan puskuriskeli. Ei paljon laboa naurata, kun pesä menee ohi. Uskomaton. Joko just mun mennä. Onks sä ottu hypersamot tässä? Ei. Siis normisohti. Purkkapallosohti. Pertti Rama. Niin, Pertti. Olisiko hotellissa? Onko se karkas? Niin, tämähän ei tarvitse enää. Pertti tulee radalle ja aloitetaan sitten. Onko 7 sekuntia kärissä? Ei, ei se pahaa. Se voisi olla enemmänkin. Eikö se ole ihan hyvä ajaa? Ja hyvä, että olisi kirjoittaa, että tämä vaatii pitemään kiitosuorata pysähtymistä. Jos mä nopeella. Joo, ei. Okei, yle. Sitten kun Pertti on radalle aloittaa. Verde, missä se on? Berberi. Hotelli helpotuksessa. Nyt se on eläviä laita meidän tota... Jätetään kosella. Eikö se ei ole munaa? Eikö tuu pysää mihinkään? Tuntuu, että siinä oli kempi pohjasta. Eikö menis hyvin, mutta sitten syötin katki aika nopein. No se on ranskalainen. Niin on, niin on. Vähän tota... Priorit... Oh my god. Näitä aito on paita. Se oli aika... aika moni taito näytä. Oli komea. Oh se näytti lakiin. Se oli hyvä reaktio. Näytti lakiin tää ennen. Ja se tuntu lakiin. Ei vielä sille ja Jonilla on yks tuhannes osa arvo. Kierroseen. Mä tuun siitä nyt. Onks tuntut mun kädet lakas? Kädet on mulla pää lakas. Nyt mä oon vielä yhtä olutta jottanut. Edellisen jälkeen. Mä oon tuntut mun kädet lakas. Tässä on aukea nyt eka, voidaan syyttää sit jatkossa sitä. Lapotti mulla nopee. Onks se Pertti täällä huoneessa puhelimassa? Pertti mutella. Purppura ekaan sitten. No nyt on meidän normaali 3 sekuntia. Pertti, ootko sä radalla? Mä tästä. Alkaa olemaan huolestuneen kuulosta tää kysely. Pitäisikö ilmoittaa viranomaisille? Ei oo Pertistä kuulunut pitkään aikaan yhtään mitään. Soitat Pertti. Sä haluat mennä nyt. Mitähän ne sanoo? Ei kuultu Pertistä mitään, mutta pitkään aikaan peli puheryhmässä. Ainakin 3 minuuttia se on ollut hiljaa. Nyt pitää sanoa. Loppu kuitenkin akku jostain puhelimen. Tästä jostain kuulokkeesta. Minkä takia kirjoit tuossa ajotietokomerasta, mikä on mitä tuo mittarissa? Niin, miksi lukee Turn? Turn. Eikö siis Turn? T-U-R-B. Turn. Jaa. Koska siinä voi lukea? Ai. Nyt ajettiin seinille.
Pitäisikö sinä lukea jotain muuta? Niin. Ei tee jotain kovaa. Ei oo kuulunut, että mä laitan reiskin. Tai laitan noin. Se oli mulla neljäs kierros, mikä oli paras. Mä oon nähnyt yhden kierroksen, vaikka oon kiertänyt radan kohta 6 kertaa. Jusmo mä tietää, mitä mulla on tapahtunut aina silloin tällöin. Joo. Ai persikko. Joskus sitä sä... Et ole tehnyt ensimmäisen Jusmo viimosta. Te ette ollut todistamat kuin Donitsiin pääsuoralla. Hyvä Markus! Jee! Se ajaa vieläkin. Paranska. On perkki, nyt ei ole tulossa ilmeisesti. Paranska. Joo. Huomattavasti kaikki on radalla. Kaikki muut paitsi Pertti. Tässä käy sille, että sä olet puhumaan just kun sä oot painanut, että startti. Niinhän se ainakaan. Tervetuloa seuraavalle. Tervetuloa rakkaat moottoriurheilun ystävät. Ei vaan. No niin, Lapottia ja Markus, nyt te olette striimaajia, toinen kommentaattori ja toinen selostaja koko kisaa. Mitä enkä mä ollutkaan viimeinen äsken? Ei kun Esa ja Peksi. Joo. Niitä potti selostaa mun ajonkin sieltä koko ajan. Joo. Mennään sua jo. Joo, et vie kohta näin. Tuli hyvä lähtee tää. Etuvedolla on se päätös saada ajoista liikkeelle ollen. Ja toi Peksi lähtee. Lähteekö pakuupa? Arpa. Tää lähteekö pakuupa kipään? Audi lähti jo päin tervasta. Katsotaanko 4 vuotta. Nyt on kyllä taas ahdosta ja joku... Varana katsotaan pitää tukeltana. No niin, että tää kukaan se... Pakko, niitäkin on jonkun testata. Bugattihan ei oo huono auto. Se on vaan aika kankkeen. Raskas rakenteinen ei oo. Se on tapaa. Sitä se ollaan täällä. No just, mä oon aika lähellä sua. Oho, mitä tää tapahtuu? Mitä se tuli? Lagasko joku vai? Siis tossa kaikki kolisti kaikkia ja... Tää tuli... Sitten Peksi... Mä olin ihan Peksin perässä ja ajot mua vähän perään ja... Sitten siinä... Minä olin sellainen. Nyt mä... No älä si... Hei! En mä tullut sinua. Kyllä laki... Kaks lampua vierekkäin tai sikari. Mä näytti siltä, ettei osuiko noin. Nyt Lapotti, älä kuse tätä juttua. Kaikki täysin. Tämä on linjoja. Mitä tää radios vaan ajoit? Niin joo joo. Ai kato täällä on joku elämä. Ei puhuta kovasta. Ihan vitu rankkaa jäsen. Anna sitä kanapia. Ja heti vain on jatkuis väärä poli. Millä toi sähkömies ajaa? Mikä toi vei?
Lampo, onks? Ei oo, onko toi Jaguar? En kyllä tässä. Varmaan se on jo ainakin aikaisemmin. Kiiltävä hopea. Joo, hopea tommonen. Tai hopea. Tää on Jaguar pakko. Niin, jos se on kiiltävä hopea, se on pakko vielä. Niin, se on oltava Jaguar. Niin. Ei muita vaihtoehtoja sen värisillä autolla. Ei ole mitään muuta, ei kukaan voi värittää mitään muuta kiiltäväksi. Kiiltäväksi on kyllä hopeaksi, niin mitä tuoda. Totta, totta. Hyvä argumentti. Älä jarruta just. Okei, okay, jarruta. Joku lapotti jarruta edes. Nyt se meni pitiksi. Älä jarruta, vaan te jäätä pohjaan. Osuinko mä sun? En mä tiedä, ei se haittaa, jos osuu. Ei sit ollut mitään haittaa. Oi joo, nyt sä kyllä tulit vähän eteen. Tulinko? Joo. Olit sä rinnalla jo? No, basically joo. Mä väistin jo sinne ulos siinä niinku. Mä katsoin, että mä kerkeen kuittaa sit sun eteen ottaa se sisäpäin, mutta en näköjään kerkeen. Sori. Kevin, ei, siis ei mitään, kyllä tässä vielä enää ollaan. Ei siinä kai osu vaan kautta, mutta aika lähellä. Ois kyllä eri ääni kello, jos mä oisin jäänyt siellä turtsille. Kuteli Toni Timo, tiukka tilanne, että saa pussi pysäin jälkeen. Se on pakko ajaa jollain pehmeetillä rinkkoilla. Ja softeilla se varmaan tahtaa taas. Täällä se menee hirveetä vahti johtaa täältä noilinkin. Tilaa sille. Sä varmaan huomioitu tänne ja sitten edelleen. Joo. Mä painin kuin punaista nappia. Hyppää tästä yli. Ei hitto sulle, ei hitto istu. Koska ne öljyt tuohon tielle tässä kohtaa, no ei ihan vielä. Tuossa on muuten hyvät jarrut jarruna. Tähän tulee hirveä ruuhka, kai ettei huomioi tätä meikäläinen täällä. Onne, että Jumala autuu, uskallako se tänne. Mä tukin ton ranskan pastille tosta sekundiksi, nyt se tuli. I'm not giving up that easy. Koska on no, okei. Okay. Älä nyt, mä en hävinnyt sille yhtään. Mä saan vähän jopa kiinni. 477 kovilla renkailla Audin kanssa. Kyllä toi pottikin voi ihan kovilla olla. Asuu vähän oikein. Kolme tarvittaa sun. Tuossa rellussa ei oikein suora nopeus riittänyt, huomasitko Hessu? Joo. Mutkissahan se menee tosi hieno. Tää on hyvä olla ketumassa renkaita, koska kukaan ei pysty katsomaan suoraan tuolta menossa niitä pitää kerran katsomaan. Olis toi niinku tommonen epäsuora tai seuraaja haluu tommonen kysely. Muista seurata, mikä se on. Oho. Tykätä tilata ja kommentoida. Oho. Se ranskalainen sit kiilaa nyt tonne ulos. No se tuli sit aika hyvää linjaa. Oli nyt kylläkin miiriä maatut. Joo. Ei sillä osu kyllä ollut mitään asiaa siihen tuntuu. Se hyppii kans vähän sen nykyään. No. Joo. Ei se varmaan tiedä, mitä meidän autot oikeesti mennyt.
pakko se on varmaan odottanut päästä. Mä en uskalla kyllä mennä sen kanssa samaan aikaan. Tässä olisi meikäläisen aika hyvin. No joo, pakko oli päästä, kun ei tiedä, kun toi heiluu tuossa, kun heinämies. Niin, kaiken näköisissä paikoissa. Kun ei voi tuohon sikaaran tulla. Vähän optimistinen ohitusyritys, kun vastaa tupaksia varmaan. Pitäisikö tää mennä tielle saada vielä tää auto jossain kohtaa? Et pääse ohi. Et voi päästä ohi. Et sitten sykölle ihan hyvistä. Tää tulee ihan sairas kuukauden. Tuo rello on siis ihan heillä vetivira suorilla näin. Niin on. Mutkis. Mutkis on semmoinen. Uisoo! Sori. Lähti hallinnosta. Eikö mä katso, että se ulos tulossa, kun sä tulit takan radalle, että sä olisit mennyt sinne niinku ajolinjan mukaan sinne ulos. Sitten mä olin, niin yritin niinku ohittaa sisältä, mutta sä olit siinä ja en tuota. Mä näkee pyörähti auto siinä. Ei, mutta tää on hauskaa. Oo. Oh. Kiva! Kiva, juhu, juhu! Petekin varmaan meidän pitäisi, että mitään ihmettä toi Usmo oikein tekee kaksi kertaa sukeltava ylioptimisti. Ei, mutta loppukin ei ole yksikään kertaa osunut. Petä huomasi tämän sukelan. Ei sinne haittaa. Mulla on samanlaista palautetta kuin mullekin, tuli jo tästä kisasta. Ei, ei, ei tule. Siis mä osun siihen vielä kertaa. Ei niin. Mä oon mennyt sen vierestä. Kumpi ja pitkälle. Ja saa tuota kahden auton vihaa. Mä pakko oikein katsoa, kuinka paljon mä saan suoralla viit tota ranskalaista autoa. Mä saanut kuin yhden auton. 2.7 suoran alussa. Pitäis mitään tulla tänne suoran loppuun. Palvelu suoraan lopussa vauhti. Ennen jarru. Kaksi, kolme, kaksi. Ja puoli sekuntia sen kiinni suoraan. Sitten läpyy. Mä hävisin sen samaan toiseen kuin se putki. Niin, se menee lujaakaan enemmän. Petellä on varmaan syke aika ylhäällä koko ajan. On. Hienosti se kyllä huomasi, että me koltiin sinne. Tosi näppärästi ajetaan kaikki. Ehkä minua on kuorkuvalta. Eli te. Te. Ajatte yli näppärästi. No ei, kyllä säkin ajat näppärästi. Oi kiva, kivasti sanottu. Piti oikein lytsää. Se oli mun elämäni ensimmäinen kerta, kun joku sanoi noin kivasti. Joku kehuuminen. Musta tuntuu, että minä ja Pete ollaan tämän jälkeen vähän tota romuna. Koska mä en näe mitään sen takaa. Petellä oli perä jo aika alussa, kun se tuli musta ohittu, kun se tuli. Joo. Sieltä alussa ei tähän tapahtunut. Joo, meikäläisen piti. Et ajanut seitä. En ajanut, mun piti vaan jarrut tähän sairaasti ja sit se takia meni vähän pitkäksi. En ajanut seinään, ajoin hitaasti ja nätisti. Läpyytti menee varikolle. Ei, ja nyt se Pete meni varikolle, voi perhana. Ei, se meni tankille, mitä tankille. No meni jo. Ei tätä tankata tarvi. Korkean kauan pitää. Super suosittu auto. Tätä puolet eläkki. Eläkki. Kyllä hienoa. Kuka se sieltä taas? Sukeltelee liskollansa. Kuka?
vittu, juu, perukaa! No, nyt tämä näkyy. Varokaa, suti. Jaa. Tuleeko Esa vie? Ei, se on vähän kauempi. Hitsin bimbulat. Pysähtyy, pysähtyy. Joo, mä tossa otin vähän vauhtia seinästä. Sillä et se vei mun vauhtini. Niina, magneetti, seinä. Rekkiä seinä, enää muutu, vaan solo. Kauhaa kajahduskorvi jostain. Tuli mun auto. Tää hornettia, anna painetta sille. Joo, mä oon äsken aika netistä. On se kornettia. Varmuuden vuoksi. Kyllä tän nyt tankkaamatta. Huomioikaa bensa. Ei tarvi tankata. Mulle ei ainakaan riitä. Laiko sanoa? Kuusi kierrosta vielä jäljellä. Lisää. Ollaan pitää kuusi purppuraa aikaa sektoreja. Varmaan aika niin joo, me ollaan tyhjä pakko aivan. Tää on taitava. Uiii. Joo, te ootte näköjään 8 kiekkaa ja myymme kauan. Juu, sulla huutiin. Pato, sun supa. Viranomaisille pistettiin jo viestiä. Niin, no, siellä rajavartiosto ja kaikki etsimässä. Peksinä, just etsimä. Niin, no. Sattu puuman tosta takapihalta ja näin. Koitan nyt hetki pysyä tietä. Pertti voi chattailla Villyn kanssa. Mä menen varikolle sit. Tai... Jos se menee ohi. Päätkö tässä joka varikolle? Se olisikin ollut hyvä, kun olisi, että olisi päässyt ohi sieltä väkisin parantaa. Teillä oli 8 kiekkaa, eli teillä on noin niin 4 kiekkaa maalla. Juu. Joo. Älä anna vauhtia tuommoisessa kohdassa. 6 minuuttia. Tuolla toi rellu menee ihan jäätävää vauhtia, niin se ei tarvitse tankata. En mä tarvitse tätäkään tankata. Tulee tänä on lähdetään varikolle. Ai meet sä varikolle? En mä tiedä. Mä menen. Nyt me ohi. Mä käyn otan ton kurvon kiinni. Selostaako Pertti tuolla? Eikä kun noi, ketkä tulee niinku, ketkä tulee kisa-aikana loppuun, niin ja. Ne ei näe sitä mun muistaakseni sitä. Tää on oikein todottanut kivetä. Siis mä en muistaakseni odottaa noin pitkään. Mä en mene parikin. Kysyt Pertti, kuinka monta kaljaa sä oot ehtinyt juomaan siinä aikaa? Sä oot itse kysyä sitten. Ykkösellä ja sitten nousta. Vois kuvitella, että tässä on 4 näpytellyt. 50 minuuttia. Ne heti pari Tetrissä pelaa. Ja joulukalenteri ehditty avaa jo uudestaan. No meneehän tää aika tässäkin.
ei saa osunut jo. No sehän korjaa tuo aika pian. Jusko driftailee siellä vaan. Pakku ei pysy. No mennä vaan. Saadaan kisa aikaiseksi tästä. JP Racing johtaa. Tormenssi, mitkä renkaat alle? Ai mitä? Mitkä renkaat alle? Super softit. Ai mulla on softit vaan. Puoli kierrosta ajeta. Softit. Mulla on yhden kierroksen ajetut softit, mutta näytti puoli sekuntia purkkure. Mulla on saatana tuossa kylänä, niin nopeutti kierrosta. Eikö sieltä tunneta? Perhana, mulla oli seuraavalle kierrokselle suunnitteilla se nopea kierros. Oho, tää on onnit taas. Hei hei! Uskomatonta. Pussi pysähti. Yllätti autoilla. Paljon sulla on renkaita jäljellä? Siinä oli pari matkustajaa, niin piti pilata. Kolmas osa kulunut. Niin, en ole tykännyt kulunut ollenkaan. Mutta me ollaan yhden kierrokselle pentä. Se on täysin läpi siltä. Saan työntä puolelle, että blokkailette loppuajan. Eikä hätäisi enää softit kuluu auton alakin. Tähän meni pieneen tuomusta. Tai vähän. Vähän vähäsen. 25 pinnaa vielä bensaa jäljellä. Tuo paheeksi. En oo tankannut kertaa. No veikki. Mulla on joku pikkasen alle 25 prosenttia. Jusko te ettettekö se asfalttikohtakin siellä taaskas yhden vaan? Joo joo, tää nyt ei vaan pysy sinne. Voitko tänään sitten huomaa? Samalla 10 sekunnilla kun kaikki nopein kierros sai. Juhu. Nytkö loppu? Ei voi loppu. Vaan kappi vaan täällä. Vaan liikkuu. 44 on yksi. Nyt on ottaa vähän enemmän sitä, niin meillä vaan itse kiekalta. Oho. Ei, oi niin tulee. Rolla hattu, mä tuun tässä perään. Tässä on koko modernit, jos on näkynyt tässä on tietä. Soilin auto hajalla, Pertti näpsä. Ei se. Se hajoo. Oli. Sehän korjaa. Ei oo ainakaan pyörä tällä hetkellä, mutta bensatilanteen kanssa sillä saattaa olla ongelmia. Tai sitten pullo. Se sykeetään oikein kunnolla. Se voi olla, että se katsoi, jos se joutuu ajaa vaikka liinille. Pulla muuten tulee loppumaan bensa. Se on tätä pitkällä, mitä väliä. Tulee vaan kaikki ohi täällä, kun meillä on niin liiniltä. Täysillä ja kaikilla ohi viimeiset tutkimukset. Kotimaattiset taivaat. Toilit loppuu bensa ihan varmaan. Nyt näyttää jo tyhjä. Mulla loppuu. Juaa. Mulla loppuu. Nyt loppuu.
Mulla on melkein kierros bensaa, enkä no, 0.0. Joo, nyt loppu on ilpeen, se menee 80. Mulla on ensin 1.8. Ei jotakin loppu ensin. Mulla ei 1%. Kerrankin kolmanneks edes. Etuveto. Otin soltit siinä 8.0 kierroksella. Oli ihan hyvä taktiikko, kun nousin tuolta jostain 11 siellä. Kymmenes mä varmaan olin sen renkaavahdon jälkeen, kun Suti oli ne edellisin alussa. Tekemässä Vespissä. Ei toi TT ole ottanut tätä huonoa. Sille tarvii vaan ajaa vähän sillä erilaista. Muuten siinä sulla on ihan täysin renka. Sillä vaan lattu lattia sen. Sillä pääsin niinku mihkään sitten renkaitten puolesta. Sillä pääsin kaiossa varmaan aika lujaa, mutta sit sillä on pakko hiukan muuttaa sitä ajotyyli. Tarvis varmaan syödä vähän tää iltapalaakin välillä. Vai ottaisko vaan nestemäistä diettiä? Ottaa. Siinä on kaikki, mitä kasvaa varoja. Toi meni kovaa EP-reisi. Kauhea vauhti sille. Kauhea vauhti EP-reisingiltä. Joo. Eikö täällä ole vielä yhtä? Yhtä nopea kuin me, mutta mä en tiedä sillä varmaan kesti noin renkaat ja bensa niin hyvin. Ei oo, meillä ei oo. Ei kun toi Juha tuli siihen, niin olikin. Mhm, mitenköhän... Sitten rata-äänestys. Jaha. No, tai 2.4 itse asiassa. Ota se. Oho! Missä on pyörä? Hyvä Jusmo. Ärsytäänkö tätä? Saanko äänestää toisen siihen? Älä. Mitä? Se ehkä ei oo hyvä idea. Jyrre taitaa tulla. Juu. Joo. Aitan koko kausi sitten läpi. Luota millään autolla. Ja mitenkäs? Ajetaan mennyt kolmen kiekan kisa, kun sä puhuit siitä, että... Ajetaan 12. Eiks täällä nyt oo pelkät haarit käytössä sitten? Ei. Eiku niin joo, saa. On. Kestääkö Supersoftit monta kiekkaa? Kolme kestää. Minä tiedän, mä lähden hardeilla. Ei kestä yhtään varmaan. Sansekar. Sansibar. Missä on mun auto? Mä en edes huomannut äänestää. Kattelin kännykkää tossa väliin. No, ei se mitään, kun hyvä rata tuli näemme ilman äänestystäkin. Juu, tosi. Minäkin tulen Hurakanilla radalle. Se oli ihan positiivinen yllätys kyllä. Hurakani. Niin. Mä luulen, että et oo ainoa, joka miettii, että positiivinen yllätys. Oikeesti. Ei se siis mullekaan nyt varmaan top 5 autoihin pääsis nyt tälläkään hetkellä niinku millään. Mitä sulla on top 5:ssä? Ei sieltä sulle kerran. Jos sulla ei oo hurakani top 5:ssä, niin miten sulla, mitä sulla sitten voi ylipäänsä olla siinä? Kaikki muut, mitä yleensä. Kaikki etuvetot. Niin. Mä ajattelin varmistaa, että saa sen, mitä saa. Ei ainakaan peti. Niin. Pelkkiä etuvetosia on. Pesy ensimmäisen. Mä pitäis tässä semmonen rahasto, joka luovutetaan voittajalle. Sarja, jos joku voittaa sarja etuvedolla. Tää on täällä. Autoilman renkaita.
Mä en tarvitse mehän vaan kulua. Kamala toi aurinko paistaa tänne. Tää on vanha huone, tekee tuoja. Ei, kun mä oon just radalla. Tää on kiva. Ei tää mitään haittaa. Oilia tää saattaa haittaa, mitä mutta... Supi. Onks oili yliherkkä aurinkolla? Miten suti sun silmät kestät tätä aurinkolla? Mulla on aurinkolla. Entäs noin pimeet osaat? Eikö siis sutihan niitä aina purekki, etteikki se ois vaihtaa sitä kellon aikaa aina totta joka kisu. Eiks tuolla metsässä ole aika pimeitä kuitenkin? Mennään tällä. Aloita saman tien sitten kisua. Odotetaan nyt, mä oon saa toinen radan. Mä oon tullut sitä nostamasta aikaa. Joo, ei pääse laittumaan. Meni voisi kyllä. Ei tarvi miksikin tää alkaa. Onks tää voittanut kaikki kesät tuon raskalle? Ei voita tätä. No, muistakaa, että mä oon taas teidän edessä hyvin pitkän matkaa siinä. Pertti on edessä. Ei Pertti viimeinen ole. Täällä ei osallistunut koko kisa. Ai niin on. Sää? No ei se ollut viimeinen, joo ihan oikein, mutta ei se paljon auta. No mä käyn tässä hetkellä. Mitä huomioista jotain etuvetosta täällä? Sulla olis joku hirveä... Ei meillä on varmasti tätä tuolla... Meillä on varmasti tätä tuolla joku ajan, että pystyy ajamaan, että kukaan ei voi tehdä etuvetosta. Meinasitko sä just, että se Huracani olisi sitten niin hyvä, niin kuin, että sitä ihmiset oikeesti haluaisi ajaa? Husko, just mä tos mennä vessaan. Okei, no voitte tehdä joku muusta siis samaa mielestä. Ai mitä? Sitä Huracanista, että sen mukaan on niin hyvä, että sen oikeesti joku haluaisi ensimmäisenä vaihtoehto. Varmasti. Vissi aika moni. Haha. Aika jännä. Siis mä ajan ensimmäistä kertaa näitä niinku pitkään aikaa. Se on kuudes auto menossa. Ilmeisesti aika moni tuttaa viimeistä, mä en tiedä. Ei ole teillä kyllä kuullut suosittua. Kyllä mä niinku, jos palita pitäis, niin kyllä takavetonen niinku aina menee nelivetosena. Oli se tasapainoinen, joo, mutta kyllä niinku... Ajettavuudeltaan kyllä takavetosta nyt on kilpailtaan. Pemarikin oli paljon positiivisempi yllätys. Mä, se oli ihan niinku semmonen, mitä pitää mä melkein uudestaan. Joo. No, sekin on varmaan vähän kuskista kiinni. Mitäs siinä sarjassa sitten, niin miten pitkän ne aikaajat on tietääkö? Koska esim. Täällähän sehän on sitten ulostulokierroksessa seuraavalla ekalla matkaa annista. Kyllä. Ei sitä koko päivää voi ajaa. Mutta siinä saa ottaa pari kertaa uusiksi, jos ehtii sen pari minuuttia ajaa vielä. Voikin olla se... Oi se oikein, kun on tullut mutka. Okay. No, teitä se onko 177 mutkaa? Ai löysit mutkaa täällä. 177 mutkaa ja kaikki kääntyy johonkin suuntaan. Tervetuloa seuraavaan takaisin Fastin perjantai-periyden pariin. Tällä kertaa olemme vahtaneet GR4 autoluokan ja ajamme Nürburgring 24 radalla. Kiitos. Lähtöjärjestys näyttää tältä, että Pertti lähtee ensimmäisenä todennäköisesti voittaa koko kilpailun. Ja voitto ratkeaa sinne kierroksella 1.84. Muita kuljettia tänään on mukana Kusmo, Hessu, Temmo, Hornet, Markus, Juha, Labot, Suti, Otteres, Vemilly, Tomi, Esa, Markon, Marko, miksi Jusmo sanottiin ekaan? Jusmo, miksi sä itse sanottiin? Sun pitäis olla itse viimeinen. Itse sä pitää sanoa aina viime. Niin.
mä muistelin sitä listaa tästä alas. Et sä muistanut itteesi? Sä olisit sanoa... Mä en tiedä kuka mä oon, mä niin voin tietää, että mä itteni vika vai vika. Sä olet... Niin, ei kuka voi tietää, kun mä kukaan, se oli selostaja. Eks mä olekaan Pertti? No niin, luovutapas nyt se, selostushomma jollekin muulle. Ja tästä lähtee kilpailu hyvinkin nopealla aikataululla liikkeelle. Meillä tulee uutta selostusverta kuule ensi kauden. Mutta sepä ei haittaa. Aisa. Joo, meillä on täällä tällainen ranskalainen EP Racing Alpha, joka on erittäin hyvää suorituskykyä näyttänyt tässä viime kilpailussa voittanut. Taitaa olla voittanut joka ikisen kilpailun tähän mennessä. Tänään. Ratti suoraan. Toivotamme siis kuljettajalle oikein hyvää kilpailua ja turvallista matkaa kohti Nürburgring-radan mukaisia metsäteitä. Mukavaa lentoa. Onko tämä joku lentokapteeni, joka puhuu? Perämies perällä. Kuka selostaa, että toivota kilpailulle hyvää matkaa? Hyvää viimeistä matkaa. Lykkätilä. Muistakaa, että kilpailu on ensimmäisessä mutkassa. Mä olin just sanoa sitä, ei muistakaa eka mutka. No on siellä kyllä Tomi Timo kyllä tuo sun kanssa sitten heti vääntämässä kyllä. Lapotilla loppuu tehot ja riivaa. Hei! Kuka näitä striimattomta ja maha oli? Missä tässä pitää jarruttaa? Missä se mutka tulee? Tomi, anteeksi, hei! Oho! Oho, nyt oho. Mä en kyllä tästä mahu. En mäkään mahtu. Varokaa, luistaa! Oho! Siitä tuli kylkeä jonnekin. Nyt onko nätti Ferrari liveri? Mä sain penaltia siitä, että Joni tuli kylkeä, joo. Terve. Se on ihan hyvä. Ihan oikein. Kiitos Hornet. Katsotaan, meneteekö parin jonoon? Näitä löytyy GR4 ja 3 luokassa, jos haluaa. Joo, tosi nätti. Markus. En tiedä mistä puhut. Kulje. No ei tämä mopo kulje. Älä nyt on noin aggressiivinen sana. Istun pölyn. Rapaatit ja pinnavanteensa. Oh. Istun pölyn limurin päällä. Sitten tuli temmoa. Alkaa Ville pyöriä. Kuusma on tommosissa paikoissa jarrutella. Mä jarrutin silleen, että saa hyvän ulos. Eli voi tehdä tämän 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 pois siinä ja sitten otin hyvän ulos. Ei se ollut lähellä. Sieltä saa tulla leppä, niin pressii sen. Ui, ui. En päässytkään siitä. Mitä täällä tapahtuu? Hei, nyt on niin monta autoa kyllä. Nyt ei mahdu kyllä millään. Jusmo? Miten ei helkätä sen? Pois siinä ulkokartassa. Siellähän oli monta muutakin autoa sen sun ulkokartassa. Ajaa, mitä mä otan. Suosittelen pitää pienen varoita tässä parissa mutkassa. Ei käy semmonen. Mitä semmosia? Riittääks semmonen puolen auton mitta? Ei, kun tossa ei ollut kyllä kuin puolen peilin mittaa äsken, mutta on yritti tuohon. Ja sarja olis mattunut tänne. Niin, joku sarjakuvasivu todennäköisesti. Niin, joku verkkoversio. Ei! Toho ei, sori. Pakkoin sun vähän joskus jarruttaa. Pertti, kato tuloslistaa ja sitten mieti sun viimeistä painajaista. Sitten välistä. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Täällä oli kaksi autoa, sanoit neljä autoa poikittaa. Mene sinä sukella sieltä, mä koitin vähän jättää väliin. Tosta on pakko ostaa replay talteen, kun Temmo väitti sitä yppejä, sit mä venin siitä keskeltä vaan raakasti läpi. Hessu, tää näkyy varmaan tätä streamistäkin katsottuna aika hassun näköistä. Sori, mä oon vähän täällä, mistä sattuu ohi porukasta. Oho! Joni vähän kolahtuu tänne hiekalle. Mistä Hornet johtuu, että toi ero on kasvanut vaan?
tosta. Mä vähän katsoin, että Esa pysyy takana ehjä. Kun nyt se lähti siitä sitten. Millä muuta Pertti sä ajat? Vemari. Yllätys. Onko siinä jotain muita autoja? Pete taas pääsee vauhtiin. Tarvitko edes kysyä? Voi voi. Mitäköhän se teki? No se souteli. Siinä oli siinä flipperi. Se oli just se, minkä sen ja ton Temmon välistä mä sukelsin läpi. Se poukkoili siellä keskellä rattaa. Joo. Eli siinä ei ollu käytännössä mitään tehtävissä. En suoltanut! Täältä tullaan vielä. Juu, täältä tullaan. Sori vaan Villi, vaikka et sä ootta puheenryhmässä. Olihan siinä vielä tilaa. No joo, mutta ajaroin sinne nurmikolle, sit läpi sinne sinne. Jaa, sori. No mä päästän. Mä katsoin, että se taipui siitä. Anna mennä vaan. Olis jonnilta pärkkitään, joo vaan käytetään. Melkein kulaasin poikia ulos radalta. Onneksi. Kyllä se vähän liian hyvältä vaikuttikin jo, kun nousin kolmanneksi. No niin, mitkä sitä tuonna nyt? Sitten mä voisin sanoa yllätyksesi, että Esa on vielä tässäkin vaiheessa kolmanta. Ei olisi kannattanut sanoa sit. Mulla menee ihan sekas sieltä naurutakin taas tää ajo. Jännästi kyllä tolla Petellä on tullut vasukoja aika, aika askeraa. Petellä usein käy välillä tällaisia. Ehkä pieni rauhka. Esa, voit vierekkää vielä olla, Anne. Uits! Katsotaan, Hornet monen muukin edellä. Ai miten sanoit tänne? Millä sä ajat? Hurakanilla, mä vähän testaan, että se täällä toimii. Joo. Varmaan mulla on tää ajaminen vähän liian aggressiivista, mutta pitäis nyt käydä tähän rauhallista. Halutaan auttaa hurjiin. Tää eikä hiö. Me saan tänne portata taaksepäin tohon koneen pettiin kiinni. Millä renkaalla sä oot muuten Pertti? Sä Hardilla. Hardy. Entä sinä? Hardilla myös. Siellä muutama muukin, jotka on äänestänyt ei säätö, eikä ole tulossa salia. No eikö sen äänestys pitäis uusia? Ei sitä enää voi uusia. Vaikka kuulemma uusia. Se voidaan tota... Oho! Mitäs nyt kävi? Meikä veti spinnauksen. Oho. Niin spinnauksen. Tätä ei oo unohdattaa. Tätä ei oo meikäläistä kauheasti nyrryllä tapahtunut. Koko äänestys. No nyt mä veikkaan, että EV-reisiin saa nutaa. Tää oli ihan maa.
toivon mukaan minkä? Tulee uusia ihmisiä mukaan kisoihin. Sanoit se kaljan maa? En sanonut. Italian. Aivan kuin kaljan maa. Eikin se tuolla ihan kaljan maa nyt. Mä juon kyllä kaljaa aika lähettelä, että saattaa välittyä sinne kotikatsomaan hikset kunnolla. Voi Pete kuule. Mitä te Pete nyt? Ei sen olis tarvinnut odottaa, se olisi voinut ihan hyvin ajaa täällä loppuun. Niin, jatkanut. Markus yhteys on kyllä ihan simreisin. Niin. Mutta joskus on tehtävä tämmösiä. Mutta... No. Ottaa selville, ketkä ajaa kisaa ja sen jälkeen niitä, ketkä jota äänestys eikä... Tyyppinen ketkä, ketkä tuo ajaa kisaa. Temmo meni varkolle tässä vaiheessa. No sohtavi. Jos mietin, että kestääks täällä millään renkaan. Riippuu millä renkaan saa jo. Kumpi varikko tässä on? Yksi kolmossa on kulunut oikeeseen ja... Kaks vipsossa on vasemmasta. Ehkä. Mutta on vipsin takia. Nyt sä huomasit sinne. Joo, että mä tulin tähän suoraan, niin pitäisin tästä katselemaan, mitä se on tehty. Niin, mäkin vasta nyt näin, että... Mä en asemme tehdä mutkastakin suoraan. Sehän oli tiesa paljon edellä, kun sä pääsit nyt varikolta suoraan. Niin jo ensimmäinen kerta, kun Oili vähän käyttää tota sanasuontaan aika värikkäästi. En, mutta sillä justiinsa, että kun sä ehdit... Siihen väliin, niin... Joo. Voi perso! Ei mitään tapahtunut, se on aivan. Purppura kakkossektori. Se ei paljon vaadi. Älä vähän tule. Jotain kohtuisesti jotakin eli purppura. Eli me kaikki ollaan tasa, vaikka olemme älyttömän nopeita. Nähtävästi. Tuota ranskalaista ärsyttää. Mä ajan aika keskellä tuota jarrutuksi. Okei. Mennä se on mun takana. Jäänkö mä tähän lapotin taakse? Rippuu mitä kutuuna kattuna. Hessu mä pysäköin. Olen. Puoles väli. No ei kun vähän meinas lähteä lapotista. Se on soft tai mitkä. Noo. Nyt mitataan kestääkö ranskalaisella pinta. Mä kääntyy pinta sun lampu. Veikkaan, kyllä. Jollain ei kääntynyt, kun täällä on jollain, eli... Taisit kääntyä vähän liikaa. Mä tietysti mahdottaa... Oi silmä! Hessu, varo! Me vaan. Se jarruttamassa. Tuleeko sieltä joku muu vii? Tää ei tuu vielä täältä. Varo, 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 varo! Mä menen, mä menen. Mä menin ainakin hiekalle. Sori. Toi kartta on niin pieni, tos ei te saa selvää tänne, onko se on kilometrin päässä vai 100 metrin päässä. Mä olin vasta järta. Tänä on oikeastaan kai muuten järtää, mutta mä reikän tuolle puolen väliä. Ei pysähdy. Ah, ranskalla on toisena. Se todennäköisesti ei mene spariko. Mitkä renkaat kannattaa laittaa yhden kierroksen ensin? Medium. Meinaako sopii kestää? Kestää.
Mä en oo kaks kertaa tänä puolitoista. Otteen vähän. Ja etuvetoisen. Okei. Kiva tietää. Joku voi tekemään supersofisena. Se on... Softeis pysyy pitoon, vaikka ne kuluukin. Verrattuna hartit ja metyy, niin... Niistä aika paljon pitoa pois siinä vaiheessa, kun niistä alkaa pysyä pitoon. Pysyny hetki tiellä jonkun. Okei. Kiitos. Tällä suoralla eroa usein. Paljon sulla eroa siihen? 5.1. Sano, kun menee alle 5. Aikoisin. Sano, kun menee alle 4. Ai, se on näin hidas. Oh. Se on suoralla tosi hidas se reuna. Nyt. Mä huomasin sen. Ja... Mä... Pysyy ylhäällä nyt. Mä join kaljaa nyt. Ja toi oli paras. SLS-merson ääni on semmonen, että mä eten nukahtaa suorilla, kun kehrää, että mitenkin kissa vaan kuulokkeessa. Niin on pelkkä sama ääni koko ajan. Se on ihan sama, mikä kierrokset siinä on. Hieno vehi, eihän se varmaan. Pärisee haukkaus. Uskohan siinä joku... Kovin vääntö veikkaan, mutta aika kovissa on kyllä. Veikkaan, että kuka niissä on kovin vääntö. Niin, siinä voi olla kyllä, mutta... Niin kuin saatiin ja Viperi. Onko Viperissä parempi kuin mennä? Siinä on iso kone. 8,3 cc. Kukaan tässä kyllä on 793 cc. Se on vasta Eli Bugatti Chironissa on pienempi kone kuin uusimmassa Viperissa, sinun tuplasti enemmän tehoa. No niin, toisella turpoa toiselle. Toisella on muutama turpoa toiselle yhteen. Muutama turpoa. Kyllä vapaasteenkin tulee tuon hienoja. Se kohta hengittää. Voisi jollain autolla riittää kansa kolmeen kierrokseen. Haluatko sä oikeesti vastaa tähän kysymykseen? Oho, nyt mä kyllä vedin taas tässä. Mulla nyt meni mun imut 1.7 kierrosta jäljellä. Niin meni. Älä vaan pokaa tuota putkaa just kun. Millä sä ajat? Ferrarus. No niin, se on se koe sille. Bensahana auki on. Pelkillä pörinen. No niinhän se kuuluukin perjantain perimeissä, että pelkille perinteen. Niin, se on perjantain kuuluu. Mitäs tää ei välimatka relluu tässä suoraan aikaan? Äsken oli 7 sekkaa, nyt on 5.8, 6.7, 6.6, 6.6. Jatka kierroksen loppuun asti. Pyydät seinään. Sanon tekevi lopet. Alle 6. Me halutaan niistä jyrkimmistä mutkista väliä tietä. Ennen ja jälkeen. Ja se aika. Silloin voit sanoa, että pysyykö samana vai kasvaako vai vähän. Kyllä
kyllä se jatkuu. Hullu mies. Kyllä Ferrarillakin ajaa sitten oikeesti koko kilpailu. Oli paljon pelistäniä jäljellä. Ja kenellä se oli 6 prosenttia? Pertti. Mulla on varmaan vähemmän kuin. Mulla oli enemmän pensaa. Mulla oli 15, sulla oli 13 just. Mulla on 46 prosenttia vielä jäljellä. Mä nyt tuun vasta tänne suoralle, että tietenkin vähän matkaakin tehin, mutta 2 minuuttia. Tässä ehtii taas ottaa Everstin kanssa pari palaveria. Hukko mä menin, mä näkee varikko sen kautta. Oliko sullakin Everstin kanssa palaveri? Päästiin vaan valitettavasti lopulliseen lopputulokseen. Sitten viimeinen kierros tuli, joudutaan keskustelemaan kuivista asioista. Jälkihöylyistä. Niin. Vähän kuivitsista. Oi jarru. Jarru, jarru. Ei jarru, kiitos. No katso mun pensat nyt, mä menen varikolle. Pitääkö tankata vii? Mitä helvettiä? En taida tankata. Et sä käyny varikolla? En, nyt mä menin vasta ekaa kertaa varikolla. En mä aio tankata niin, ollut. Pane sulla jäljellä bensaa. 42 prosenttia. Jaa. 8 kierrosta vielä menis. Mulle jäi 0,2 ennen kuin meni varikolla. 1.4 on nyt kun lähin varikolta, kun jätän 3,5 kertaa ja saa näppärästi. Onks Hornetti hyvä tällä tyrillä? Yleensä joo, nyt en tiedä mistä johtuu, että vähän taas epävarmuutta niin sanotusti. Okei, okay, joo. Tää on väliä. Tällainen ehdoton niin, suosikki. Oot sä paljon ajanut tätä, kun tää on mulle yksi imun kerrotoista. Vähän väljyyttä voi tehdä. Mä en rakasta tätä. Ei se nyt mä vedin. Nyt on kädet pattiin takas. Toi on mun elämäni. Ja se johtuu siitä, että sä et pidä oikeesti kuulee. Niin. Parannan nappailla noiden videokseen kestävät. Mm. Siis tää on tosi paha, että aina kun mulla lähtee tonne Nurtsille. Niin heti siis on käsi. Sen takia mä koko ajan siitä siis pinnaankin, koska mulla on tää F1-ratti kiinni tässä. Ja tässä on ainoastaan nää 2 kohtaa, mistä voi ottaa kiinni. Se on. Heti sitten ei oikein löydy käsille paikkaa. Se pitää radalla tai kyberistä. Ja jos me sun tuolla sopissa löytyy perään paikkaa. Ja onko se pyörää ajaa nytkin 5 kumpaa? Mä taidaan mennä pitkäksi. Steve vai tyylisesti. Tää mini rattisi vasemmalta. Ei just mua, millä sulla näyttää rengaskulma? Ei juuri yhtään. 18. Onko se, että voi päivittää tätä bensan? Mullakin on vähän lähtöistä pohjastosta keskeltä. Se ärsyttää. Nostaisivat sen tuonne ylös. Niin ton ajan, nyt kierrosajan niinku yläpuolella. No voi se kerran vilahtaa tossa jossain ja sen jälkeen siirtyy se hankin vuodella. Mapin kohdalle alahaalle. Niin nimenomaan siihen joo. Tai sit voit vaataa, että on kustomoita rahudi. Niin, sekin liian. Voita vaan budi. Se olisi liikaa vaadittu jo näiltä peli. Joo, siellä on turkin härpäkkeet tuolla. Tota, oh my god, nyt mennään kovaa. Se oli mun kovin crashi tänään. Onks sulla osaa taas softitalla? Mä oon softilla saanut sut kiinni. Ai ai ai. Mulla on tavoite, että mä ehdin maaliin yli tän annetun rangaistusajan puitteissa. Mä katon seuraava radan vielä, mutta jos se ei tuu niin mieleen, niin mä veikkaan, että mä lopetan sitten, koska ilmityin ajoista, että nyt pitää pitää. Siitä ei tapeli. Ihan teitäkin säästää, kun sitä saattaa mennä siihen, että joku muukin kärsii pian vielä. Ainiko pelle.
Ne on se just samankaltaisesti. Yleensä Pete on aina se, joka kärsii näistä. En tiedä mistä vai, tuntuu. Vai tuntuuko se vaan siltä? Niin. Jotenkin tämmönen hirveä hiki päälle, kun ollaan tässä kanssa. Jos me jarrutaan liian aikaisin, niin voi olla siitäkin. Tää on kaikki käsitys. Pappuusko tuolla ja bensu tuolla ranskalaisen? Onks joku spektaamassa? Se on kans, jos on... Tää on hyökkäävä tyyli ajaa, niin siinä käy vahinkoja. Kolahti takana. Esalle tapahtuu jotain. Tää. Mulla on edes aika monta mutkaa täällä. Niin niin joo. Kuinka pitkä tää rata on? 20 jotain kilometriä. 25. Ei kun jos tää on niinku suurin piirtein 5 normaalia kierrosta. 4 kierrosta. Keskimääräisessä radassa 4,5. 5 kutakuinkin, joo. Eli vaan täällä softilla ajaa tätä nyt näin hyvin. Mä en mä tiedä ajaa softilla niinku 10 kierrosta normaalilla. Ei me. Mut me nyt osaa enemmän nopeutukin. Mä oon ehkä jokin softilla kovin yli. Softilla maksimissaan tota, 9 kierrosta ja silloin kun viimeinen kierros oli sekunnin vaikka 2 sekuntia hitaampi kuin harteen vai 12 kierrosta. Just. Eli voittasit mut vielä sekunnilla silläkin kierrosta. Toisaalta Markuksen ajotyyli on niin säästäväinen, että se saattaa jopa toimia. En tiedä. Sen odotellaan minkälaisella letkulla sitä pitää lähteä ajelemaan, niin sen jälkeen voidaan. Jäi tiukalle tekee, että pääsinkö maaliin 2 minuuttia aikaa ja mulla on 20 eroa entä erä heti. Mikä sun oli Pertti, toi Old Labin kierrosaika tää viimin? Toi mä ees kattun. Muutama sekunnin mun mielestä jäänyt sulle tällä kolmannella kierroksella. Mä oon jossain softeilla vai millä vai on? Joo. Eli aina tiedot, mitä toivottavasti on jo lukia. Mitä se tietysti kestyi ihan hyvin? Tää mennä myös puoleen väliin. Tän kerran. No softit on yli puolelta. Mulla oli softeilla 2 kierrosta, toinen meni ihan loppuun asti ja sit supersoftilla 1 kierros ja meni puoleen väliin asti.
Joo, veleet vetomen alle. Tää on tämmönen junatalous. Suti taitaa ehtiä maaliin. Joo, juuri ja juuri. Ja pensakin loppu. Mä en käynyt varikolla ollenkaan. Renkaat on ihan hyvä, tois voinut vetää vielä 5 kierrosta. Kova on mies. 5 kierrosta. Puoli kierrosta mulla on enää jäljellä, mä oon tällä takatuorella vai. En kerkee millään loppuun. 36 sekuntia vielä sutiin eroon. Puoli minuuttia. Semmonen. Harmittaa kamalasti. Ferrari-urheiluauto.